Se on toukokuun kolmas päivä, vuosi 2021, Kuosliiton etätoimisto, meidän lastenhuone. Skuossin Euroopan kattojärjestö ESF, Euroopan Skuossliitto, päätti 19. päivä huhtikuuta kokouksessaan perua koko loppuvuoden, eli siis koko vuoden 2021, kaikki ESFn alaiset kilpailut. Mukaan lukien meidän oma EM-kilpailu tuo elokuun lopulta. Tämä tuli hyvin yllätyksenä meille, niin kuin varmaan monelle muullekin. Vähän aikaa siinä päivä kaksi toivuttiin tästä ja mietittiin, että lähdetäänkö taistelemaan. Lähdettiin taistelemaan, etsimään vaihtoehtoista tapaa toteuttaa tuo kilpailu. Ehdotettiin heille tämmöistä vaan ykkösdivisioonan pelaamista, eli 8+8 maata, jolloin joukkueen määrä olisi tippunut radikaalisti ja osallistuja henkilömäärä myös niin kuin sieltä 250-300 on reilusti alle 100. Me tehtiin kaikki koronaprotokollat ja oltiin yhteydessä muihin maihin. Me saatiin Ranska ja Englanti meidän Ranska ja Espanja meidän tueksi siinä tässä meidän ajatuksessa ja ehdotettiin tätä ESFlle, mutta ei mennyt vieläkään läpi uudellakaan formaatilla. ESFn alla on tämmöinen paneeli, johon voi valittaa hallituksen päätöksistä. Tehtiin sinne sitten valitus. Sieltä tuli viime perjantaina, eli vappuaattona sitten viesti, että ei mennyt sielläkään läpi, joten tämä oli sitten naulattu. Tämä päätös lopullisesti niin, että meidän EM-kisat perutaan ja sille me ei voida mitään. Tämä hölmöjuttu tässä oli se, että me oltiin ESFn kanssa sovittu jo, että päätös tehdään toukokuun lopussa. Sitten kun me nähdään, että kuinka paljon maita on ilmoittautunut ja miten Euroopan koronatilanne, Suomen ja Euroopan koronatilanne on muuttunut siihen mennessä. Nyt me ei saatu sitä ikinä tietää, tai me saadaan tietää se, että miten koronatilanne muuttuu, mutta se olisi ollut paljon helpompi tehdä päätös sitten niin kuin silloin, kun 5-6 viikkoa ennen sitä. Eli tämä oli tämä meidän keissi tässä, mutta ei voi mitään. Tässä vajaan 4 vuoden aikana, niin ei meillä suuria setbackkejä tai takaiskuja on tullut, mutta tämä on kyllä ihan selkeästi niin suurin, että me tehtiin yli 2 vuotta tässä hommia tämän eteen. Me oltiin onnistuttu niin monessa asiassa. Me oltaisiin saatu triplaan se lasikenttä ja muutenkin kaikki näytti tosi hyvältä. Oli organisaatio ollut kasassa jo pitkään ja sanotaan, että sitä oli odottanut tosi pitkään. Nyt se on viety meiltä pois. Ja seuraava mahdollisuus meillä on sitten 2 vuoden päästä, eli keväällä 2023. Järjestäjä EM-kisat, ne on meille tällä hetkellä allokoitu, mutta me ei olla vielä ihan lopullista päätöstä tehty, että pidetäänkö me ne silloin, halutaanko me pitää silloin, että voisiko meillä olla jotain muita mahdollisuuksia. Sitten kisapuolella tai muuten promotoida lajia. Että katsotaan nyt. Tällä hetkellä vähän tyhjä olo, mutta kyllä tästä on vaan pakko sitten nousta ylös ja lähteä sitten suunnittelemaan sekä lähitulevaisuutta että vähän pidemmän ajan tulevaisuutta. Ja ei auta, niin kuin sanotaan. Tämän kuukauden V-logissa ei tällä kertaa muuta, eiköhän tämä nyt täytä tämän V-login ihan kokonaan ja katsotaan nyt, että missä vaiheessa päästään jatkamaan asioita. No itse asiassa mä voisin vähän kyllä pyörtää tuota päätöstä, että mä en sano mitään muuta. Mä sanon sen verran, että Squashin SM-kisat yleisen luokan osalta, eli 16 kaaviot miehissä ja naisissa pelataan 29-30. päivä toukokuuta. Näillä näkymiin tyhjille katsomoille. Katsotaan nyt, saadaanko sitä muutettua. Se, mikä siinä on hyvä asia, on se, että Yle tekee
tästä 1,5 tunnin erikoislähetyksen kanavalle sunnuntaina 6:00 eteenpäin. Ja me saadaan nyt jollain tavalla squashia sitten ihmisten tietoisuuteen jälleen. Sellainen juttu, muuten lähdetään pikkuhiljaa kesää kohti ja katselemaan, että mitä keksitään ensi kaudella. Seuraava V-log SM-kisojen jälkeen kesäkuun alussa ja sitten tiedetään vähän lisää, että mihinpä esimerkiksi koronatilanne on mennyt. Ei mitään, pysykää terveinä, harrastetaan vastuullisesti ja niin edelleen. Moikka!